juoksi tosi hienosti alaspäin. Tuossa tuli meidän linjaa ja syötti. Lenni. Hienosti tuli. Ja metsi Tossin tilalle. Ei no, heti jää. Tuohon ylemmäksi keskeltä. Nyt se on siinä pohjalla. Noa menee kärkeen. Ei no! Minne tulee mä menen? Ei, mä menen kuin ton ei no! Tulee leveämmä ylös. Vaikka mä menen laitaan. Mene ylöspäin. Irtaudu sinne pelaajasta. Irtaudu. Hyvä Valtsup! Irtaudu. Sit heti reagoittaa syödä pelaaja itselleen, sitten vaikeeks! Voita Ossi, voita! Isompaa tilaa, hyvä Vilo! Hyvä onni voitava! Jahtaa. Auta Dani vähän! Isompaa tilaa! Missä tilaa on Valtsu? Kuka ylöspäin? Niko ylöspäin, Pellu! Ei no, oma peli! Ei no, et voi mennä sinne! Sä oot oikee laita! Eva Valtsu! Vie vaan Valtsu, vie vaan! Vie ylös, Alanko! Hyvä katko vielä, Valtsu peliä! Anna säärisuojien olla! Hyvä Ossi, kato Dani! Loistava Ossi! Asuri! Jee! Hyvä Joona! Ei no! Hyvä Daniel, oli seuraava vaan! Me auttaa. Sun pitää pystyä syöttämään! Pois selä takaa, noin! Aikaisemmin vaan, pystyy syöttämään! Eva Dani, anna paine! Nosta! Lähemmäs pallo, Eetu pallolle myös! Hyvä Niilo! Lähellä! Hyvä Ossi, hyvä liike! Lähellä! Valtsu pallo liike! Pidä meillä! Hyvä kyllä. Yes, Peli! Kaksi aika pystypaineja. Hyvä Niksu! Onni välissä, Onni! Nyt ollaan liian pehmeitä, Onni! Nyt sä oot taksuna pehmeä, pitää olla vahvempi! Hyvä Niklas! Vie vaan! Sininen auttaa! Isompaa tilaa! Miettikää mikä tila täällä on. Nyt mä annan luvan, jos on tuolla puolella ja haluaa heittää ison pallon tänne, niin saa. Mieti mikä tila täällä on. Raapo, nosta vaan ylemmäs. Siellä ei ole ketään. Nosta ylemmäs vaan. Ei no. Ylemmäs. Kato, läpä. Jees, hienosti näin. Ei tarvi, tiedät, että se on siellä. Se riittää. Niksu, vielä koita päästä väliä. Koita isompaa tilaa päästä. Isompaa tilaa, pojat! Hyvä Ossi! Vie vaan! Hyvä Ossi uudestaan! Hyvä Valtsu, voita kaupoja! Vie meille! Ajatus syöttää! Hyvä jätkät, hyvä väppää! Vasta Dani, anna paine! Pystyy syöttää nyt ja Akseli pitää pystyä syöttää uudestaan. Sulle! Mene ylöspäin! Juokse alas! Loistava ajatus Akseli, mahtava pallo! Niilo, jatka vielä! Hyvä Valtsu! Ylös, Valtsu ylös! Pela vaan! Rauha Leksa! Viilaho! Dani, tuu! Noa, hyökkäi! Tuu huilaa vähän! Noa, me auttaa siihen! Valtteri! Valtsu, boksi auttaa! Hävitään kaksi kappailuun! Viima menee tuonne tuota... Nää kulma paina mua! Kaikki muu! Kuka täällä laisi? Pelaaja kiip! Hyvä Ossi! No niin löydä! Noa, se on sun Noa! Edelleen! Nyt on haasta! Hyvä Noa, tuu! Niin pitää ohi! Haasta! Hyvä Noa, vielä! Pidä Eetu meillä, kenen voi syöttää? Hyvä Eino! Ei tuo hyvä päästä. Jälä vaan koita päästä pelaaja pallon väliin, pojat! Pelaaja pallon väliin! Eino! Aina kun meillä on pallo, niin se tulet ihan tähän viimeen. Aika paljon saa vetää. Eino! Meillä on pallo, niin viimeen. Eetu! Muista maalatti! Sä et oo viivalla! Ossi! Noa! Ei voi pelata siihen, kato se tuo! Jätä Ossi! Ja siinä on luokat toi lyhyet! Nyt Noa! Jees, se on vaan Alangon pallo. Jees, pela! Ei, meillä vaan pari! Pelaa! Ei, no. Kato, läppää! Leikki pelaa! Pelaa!
Onni! Hyvä väppä! Ossi! Ossi! Tää siellä, niin ylempi keski. Hyvä Ossi. Aatos pääsi. Meitte kumpikin, vaihdetaan tuota laiturit. Näin Aatos menee tonne. Tänne! Missä on? Ai, jettä, tähän ei kyllä hyvä. No me vaan! Voita tuo, voitat! Voita tuo, voitat! Oikealle! Vielä tuo! Sieltä! Kato nyt! Vielä! Valtsu oli. Noel selän takana! No liikkeelle, liikkeelle! Kolma vanno. Hyvä Noa vielä! Hyvä Noa! Ota heitto kiinni! Noel peruuta, se on Akselin puoli! Noel peruuta! Vaikka se on se maalintekijä, niin se on semmoinen. Mutta että sitten kun löytää sen, niin sitten... Hyvä Aatos, hienosti luettu Aato peliä! Aato Niilo, ettei heitä yli! Eino! Ei saa omaa laitaa nyt sieltä! Hyvä Niilo! Isompaa tilaa, löydetäänkö vapaata? Jätkät sumpusta pois! Anna Noa, Riksu mukaan, anna paine Noa, hyvä Noa! Jatka, jatka, kato, Asta Miksu! Kierrätä! Kierrätä! Älä käy! Varo Onni, varo Onni! Siihen, Lenni töitä! Aatos, pela, pela! Hyvä Aatos, missä omat? Viima! Eteenpäin Niksu, eteenpäin! Mukaan, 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 mukaan! Vie vaan Niksu, vie vaan! Va onni! Niksu! Anna kulmaa! Sippoja tänne, muuta lähtee. Hyvä onni nousu! Onni kärki, Akseli, sama paikka, vasen laita, Oskar oikealla. Seuraavat paikka. Liiku pois siitä! Seuraavat paikka. Ketä pidät kiinni? Minä loppuun asti, oma pelaaja! Aatos vielä! Jes, Seino, ja etenee! Täysillä punainen ylös, kuka ei kävele! Vie vaan, vie vaan! Hyvä Noel, hyvin löytyy! Isompaa tilaan! Vie vaan Aatos! Niksu! Mennä Dani! Niin, taulaa! Hei, hei! Hyvä jatsmaita! Hyvä Daniel, hieno oli! Toi kylmä auto heti.
Ei, se on kaikki vapaana. Hyvä Joona! Heti perään vaan, pojat! Ei, no mikäs pelipaikka? Heti perään vaan! Hyvä Daniel, hienoa! Nopeasti pallo keskelle, punainen! Pallo keskelle! Hei, pojat aloittamaan! Nopea, nopea, nopea! Onnilla pallo! Ylemmäs Oskar ja pallo peli heti! Pallo peli! Oskar ylös sieltä! Pallo peli nyt! Jes, Iilo! Hyvä syöttö! Ylöspäin Jonni auttaa Akseliin! Jeva, jeva! Hyvä Dansku! Hyvä yritys Aatos, hyvä yritys! Lenni, Lenni! Siellä juokse alas. Meillä on pakit hoitanut puolet. Akseli, missä tilaa? Hyvä Dani! Kyllä mä seisoon näin ja mä teen meidän viisi maalia. Hyvä Lenni! Oskar, ota kiinni itse! Niin on! Rauha Dani! Hyvä Dansku! Hyvä! Vielä! Oh! Missä päästäkö tyhjää tilaa, pojat, isompaa tilaan? Mitä? Akseli, anna vaan, Akseli, onni, onni, olet hyökkäjä, muista. Viima! Oskar, tänne! Onni! Mikä se nyt on? Maalipotku vai? Siihen, siihen, siihen! Hyvä Liima, voita, voita! Jep, Iksu, hieno syöttö! Hyvä Aatos! Raapo ylemmäs! Vielä auta! Auta Niksua! Aatos, auta! Minkäs sille teet? Ei auta. Leksa! Leksa! Voidaan tehdä semmonen kooste. Tarvii semmonen Teemu Tainio kamera tähän näin. Daniel! Dani! Boksiin! Boksiin auttaa! Kädet alhaalla, kaikki päätä väli jos tarvii! Vielä! Peli peliin! Jatketaan. Daniel, tuu vaihtoo. Noa kentälle. Hyvä. Lenni! Ja heti päälle punainen. Pari minuuttia jäljellä. Täysi siellä. Siellä vaan. Ei vauhtia loppuun asti. Täysillä lähelle. Jatka vaan. Täysillä lähelle. Aatos! Valtti Aatos! Käy läpyttää Aatos! Aatos läpyt kaverille. Aatos! Ossi. Ossi. Minkä takia? Äpä! Ota Aatoksen laita tuolta. Minkä takia uusi pelaaja? Oliko se punaisen arvoinen rike? Joo, mutta pelaaja on kolme vapaana. Kattokaa pelaajat. Leo maali. Hyvä vielä. Pistä takaisin kentälle vaan. Ja se eilinen keltainen, kai näin ole keltaisia turnaussääntöjen, eikä minkään muitakaan sääntöjen mukaan. Ei oo eilen näytä saa mukaan keltä. Monesta koppusta varmaan. No niin! Leo rauhassa, kato pit! Ei, mutta kun ei oo kortit käytössä. Missä oma? Niin, on no, varmaan tässä jo. Pallo. Köitä! Hyvä Noa! Vasta! Hei! Kato väppä! Alemmas! Liima töitä! Sininen töitä vielä, hyvä Väinö! Jatka Vilo! Pela! Noo, paine! Mennään meille vaan, Ossi! Voitte saada meille syötä! Vielä vaan! Töitä! Jatka, punainen, jatka! Älä pysy kärjessä siinä nyt! Hop! Ei he. Leksa käsi! Leksa varmasti vaan!
Siihen! Pois Onni poispäin, hyvä! Jossi töitä! Aika, aika. Eteenpäin, eteenpäin! Aika. Käsi! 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 Vielä Onni! Hitchcockin loppuäijä. 15,5 pelattiin. Kaikki boksi! Kaikki boksi! Kato pelaajat! Leo, kädet valmiiksi! Noah!